Hyvää huomenta. Miksi nämä videot pitää aina ottaa aikaisin? Ei se mitään. Ei vaan, tänään mä joudun ottaa sen takia aikaisin, koska tänään on todella kiireinen päivä. Koska tänään mä kuvaan 2 videoa tähän yhteen päivään. Et mä saan tehtyä lauantai ja sunnuntain videot ja pistettyä ne ajastukselle ja tehtyä kaiken valmiiksi käytännössä tällainen perjantaina. Ihan vaan koska mä oon koko viikonlopun menossa, niin sen takia tästä päivästä tulee vähän normaalia kiireisempi. Mutta se ei haittaa meitä, koska mehän ollaan tekijöitä eikä selittelijöitä. Ja nyt ennen minkään valtakunnan suurempaa juttelua pitää vähän freesaantua. Toisin sanoen se tarkoittaa suihkutransitiota. Ja näin ikään. Mutta koska video tarvii myös aiheen, joten tänään puhumme rahasta ja rahan tienaamisesta. Ja nyt puhutaan vähän niin kuin enemmänkin lisätienestistä, myös totta kai mahdollisuudesta tehdä enemmänkin rahaa. Jopa täyspäiväisesti, mikäli on siihen kykeneväinen. Ja mulla ei ole onnistunut vielä mikään näistä, mutta jokaisella tyylillä mä oon saanut tehtyä pikkusen niin kuin semmoista, lisätienestiä. Kappas. Ja ennen kuin syvennytään tohon aiheeseen yhtään sen enempää, niin pistän teille kysymys, johon te vastaatte kommenteissa. Mitä te olette mieltä siitä, että jos mä rupeisin vähän muuttamaan, tai ei muuttamaan, mutta lisäämään sisältöä mun kanavalle, määrä ei tule kasvaan, vaan sanotaan laatu tulee paraneen. Mutta mitä mieltä ootte pelisisällöstä? Kiinnostaako sua pelisisältö? Kiinnostaako sua katsoa videoita, pelivideoita tai mahdollisesti jopa pelistriimejä? Koska mä olen miettinyt ihan tosissani nyt jonkunnäköisten pelivideoiden tekemistä tai lähtökohtaisesti enemmänkin ehkä striimaamista tänne YouTuben puolelle. Eli jätä mulle kommentti tonne alapuolelle, että kiinnostaisiko sua katsoa tällaista. Mutta nyt lähdetään kauppaan, koska tää ukko tarvii energiaa. Rahan tienaaminen on loppuviimeksi suhteellisen yksinkertaista hommaa. Kylläkin vaatii aikaa, vaivaa ja pitkäjänteisyyttä. Ja uskon mua, kun mä sanon, että se pitkäjänteisyys on nimenomaan se, mikä kannattaa. Ja malttia siihen hommaan, koska niin sanottua helppoa rahaahan ei ole olemassa. Jos kuka, niin minä sen tiedän. Ja disclaimerina, mä en ole minkään alan asiantuntija, en ole koulutettu mihinkään ja myöskään tämä video ei ole kaupallisessa yhteistyössä kenenkään kanssa. Ihan eka metodi, millä sä voit jollain tavalla tienata itsellesi ihan muutamia euroja. Puhutaan nimenomaan muutamista euroista, ei edes kymmenistä. No hyvällä säkellä ehkä kymmenistä, mutta ei todellakaan sadoista. Ellei sä ole sit todella pitkäjänteinen tämän asian kanssa. Mutta ensimmäisenä on kyselypalstat. Kyllä, näistä on mahdollisuus tienata muutamia euroja rahaa, mutta lähtökohtaisesti sieltä ehkä helpommin saa jotain lahjakortteja tai alennuskuponkeja sun muuta tällaista. En voi kehua hyväksi tavaksi tienata muutamaa roposta, mutta nykypäivänä, kun kaikki kuitenkin on sillä älylaitteellaansa, niin se on hyvin helppo tapa tienata edes jokunen pennonen. Mä olen näitä itsekin kokeillut. Mä oon ehkä parhaillaan tienannut 10 euroa, 15 euroa ja siihenkin meni aikaa siis yli pari kuukautta. Eli ei millään tavalla järkevää ajankäyttöä kuitenkaan. Paljon järkevämpää on katsoa näitä mun videoita. Toinen tapa. Tässä sun pitää hieman heittäytyä, antaa itsestäsi vähän enemmän, olla valmis tekemään jopa fyysistä työtä, mutta niin sanotusti ilmoittaudu töihin. En tarkoita, että työttömäksi työnhakijaksi johonkin TE-toimistoon tai vastaavaa, vaan esimerkkinä vaikka Facebookiin
tämmöisiin tarjotaan työpalveluita sun muuta vastaavaa ja ilmoittaudu sinne tekemään keikkahommaa. Et aina joku homma siellä täällä. Hyvä esimerkki on sun naapuruston pihojen nurmikon leikkuu. Totta kai sä tarvitset ensin luvan, että sä pääset leikkaamaan nurmikkoa ja siinä samassa sä sitten pääset myös sopiin mahdollisesta palkkiosta. Ja tässä voi palkkiot olla sieltä muutamasta eurosta jopa siis satoihin euroihin, riippuen totta kai miten iso piha on kyseessä ja miten paljon sä oot valmis tekemään sit töitä sen eteen. Mutta tämä vaatii ihan todellista työntekoa, niin kuin lähtökohtaisesti aina rahan saaminen vaatii, mikä on mun mielestä toisaalta hyvä asia, vaikka välillä helppo raha, semmoinen passiivinen raha, olisikin ihan mukava asia. Raha on yhtä kuin työtä. Pidä se aina mielessä. 3. asia. Tämä on ehkä vähän verrannollinen tuohon numero 2, mutta hyvin yksinkertaistettuna, mutta ei millään tavalla niin yksiselitteinen asia tai varsinkaan niin helppo, niin mene töihin. Varsinkaan tässä maailmantilanteessa, missä me nyt eletään, tämä ei ole millään tavalla yksinkertainen asia, koska töitä ei välttämättä ole ihan edes jokaiselle tarjolla, mikä on mun mielestä ihan todella surullistakin. Sitten taas kun on ihmisiä, ketkä ei halua millään tavalla työskennellä, elävät pelkillä tuilla, mitä saavat, on ne sitten Kelan tukia tai Sossun tukia tai mitä ikinä. Tässä kohtaa avautuu, aina kun yksi ihminen haluaa elää näin, niin tässä avautuu sulle suurempi mahdollisuus päästä töihin. Tällä tavoin sä tienaat ihan oikeasti elantoos ja no, sä saat vähän enemmänkin kuin sen muutaman pennosen sit siitä. Totta kai riippuen ihan palkasta, mutta muista aina googlettaa sen alan tessi, mihinkä sä oot menossa töihin ja katso sieltä se tessin mukainen minimipalkka, mitä voi vähintään maksaa, koska jos maksetaan alle sen, niin pitää tehdä ilmoitus asiasta. Ja ei ole myöskään, no on tää samalla vähän opettavaista, mutta näistä tulee tehdä ilmoitus, että näitä skämmereitä, eli vedettäjiä, niin saadaan vähän kuriin, koska näitä on edelleenkin aivan liikaa. Sitten ettei tämä ihan puhuva pää videoksi pelkästään, niin lähdetään vähän liikkeelle. Mutta numero 4 on todella hyvä tapa, vaatii todella paljon pitkäjänteisyyttä, ellei sulla ole ihan täydellistä ideaa, kuten esimerkiksi mulla ei ole, mutta sisällön tuotanto. Tämäkin on semmoinen homma, mistä maksetaan rahaa joillekin. Esimerkiksi mä en tällä hetkellä tällä tee yhtään rahaa, mutta tällä on mahdollisuus tehdä. Ja siihen on pari eri keinoa. Ensimmäinen, varmasti vaativin, on mainostulot. Eli no, YouTubessa lyhennettynä sä tarvit 1000 tilaajaa ja 4000 tuntia katseluaikaa sun videoilles per vuosi, että sä voit saada mainostuloja. Niitä summia mä en rupea käymään läpi, koska ne on hyvinkin vaihtelevia muun muassa sen mukaan, että minkä tyyppistä sisältöä sä teet, että teetkö sä tämmöistä, teetkö sä opettavaista, teetkö sä kouluttavaa, teetkö sä pelisisältöä, kaikilla on vähän omat eri hintansa, mutta varsin helppo tapa todella, tai no ei voida puhua helposta tavasta, koska tämä vaatii pitkäjänteisyyttä, todella paljon hermoja, todella paljon kykyä osata ottaa vastaan pettymyksiä sun muuta, mutta toimivaa ja voin suositella ihan kokemuksella myös kertoa, että todella mukavaa ja todella terapeuttista parhaillaan. Sitten on markkinointi, pääset tekemään yhteistyötä jonkun firman kanssa ja pääset niin sanotusti markkinoimaan heidän tuotettaan ja saat siitä niin sanotun sponsorin itsellesi. Esimerkiksi video voidaan laittaa merkintä, video sisältää maksettua mainontaa, video tehty kaupallisessa yhteistyössä JNE, nämä merkinnät, ja niistä saa YouTuben tai ylipäätään sisällön tuotannon parissa ne parhaimmat rahat. Ja sitten vielä 3. tapa, eli affiliate, mikä se sana oli? Affiliate, joku tämmönen. Eli periaatteessa myyt tavaraa eteenpäin. Ostat käytännössä itsellesi tuotteen ja myyt sen snadisti kalliimmalla eteenpäin. Tai sitten vastaavasti sulla on niin sanottu sponsorship jonkun firman kanssa, sä mainostat sitä firmaa ja siinä kohtaa kun sun linkin kautta käydään ostamassa tätä tuotetta, niin sä saat siitä jonkun prosentuaalisen korvauksen. Ja viimeisin asia. Tää on ehkä semmoinen, mitä mekin ollaan tosi paljon
puolisoni kanssa tehty. Tällä on mahdollisuus tienata myös paljon rahaa, mutta tällä on myös mahdollisuus saada niin sanotusti omat takas. Tämän asian nimi on niin sanotusti myyminen. Eli myyt joko sun käyttämättömiä, turhia, ylimääräisiä vaatteita tai muita tavaroita, mitä sä et tarvi, mitä sä et käytä, mitkä vie vaan kaapissa tilaa, niin pistät esimerkiksi Toriin, Wintediin, Facebookiin, näitä on, nämä tavarat myyntiin ja sillä tavalla sä saat mahdollisesti niistä rahaa, jos joku nämä tavarat sulta ostaa pois. Todella yksinkertaista, todella helppoa, mahdollisuus tehdä jopa paljon rahaa. Muun muassa mä oon nyt viime aikoina myynyt aika paljon turhaa krääsää pois ja sillä tavalla jokunen roponen on tullut taskun pohjalle. Ei mitään suuria summia, mutta jonkun verran. Erittäin paljon kiitoksia, kun katsoit videon tänne loppuun asti, tai mikäli kun katsoit videon tänne loppuun asti. Jätä ihmeessä videolle tykkäys, jos tästä oli sulle jotain apua, ja jättä jollekin kaverille, kenen tarvitsisi tehdä ehkä pikkusen lisää rahaa, että se voisi vaikka osallistua teidän kaveriporukan aktiviteetteihin. Tässä kohtaa viittaan omassa kaveriporukassa itseeni. Yleensä se on mä, kuka jää pois. En mä yleensä jää pois, mutta jos mä jään pois, niin yleensä siihen on 2 syytä. Joko meillä on meno, tai sitten mulla ei ole rahaa. Ja jätä ihmeessä kommentti, jos sulla on myös jotain muita tapoja, millä voi tehdä muutamia pennosia itselleen taskun pohjalle. Mä kuuntelen niitä hyvinkin mielellään, koska tässä maailmantilanteessa sille rahalle vain on tarvetta, koska kaikki kallistuu, töitä ei ole, niin kohta ollaan pulassa. Tämä itse on Vikke, tää on mun kanava, me nähdään tulevissa videoissa. Se on moi moi!